Olen Mikko Lehtelä, Hanhikivi 1 työmaan yhteinen työsuojeluvaltuutettu. Isolla työmaalla on kuitenkin tapaturman vaara koko ajan läsnä. Et sitä varten meillä on tiukat työturvallisuusohjeistukset ja säännöt. Ja tällä halutaan herätellä mukanaololla ihmisiä miettimään myös niitä ohjeiden noudattamista ja sitä omaa turvallisuutta. Vuosittain vietetään rakennusalan työmailla hiljaista hetkeä. Hiljainen hetki on tapahtuma, jossa työntekijät hiljentyvät muistamaan edellisvuonna työtapaturmissa menehtyneitä henkilöitä. Tapahtuman taustalla on Rakennusliitto, Ammattiliitto Pro ja Rakennusteollisuus RT. No, Fennovoima on siksi mukana, että meillä on täällä iso työmaa. Ja isolla työmaalla se tapaturman vaara kulkee aika tiiviisti mukana, joten muistutetaan siitä oman työturvallisuuden merkityksestä ja pysähdytään miettimään samalla kun kunnioitetaan menehtyneitä, niin sitä omaa työturvallisuutta. Meidän työmaalla tavoitteena on, että jokaisella on turvalliset työolosuhteet ja jokainen pääsee joka ikinen päivä terveenä kotiin.